Kyri. Nyt tää ei jaksa niinku. Se jaksi sitä. No niin, nyt sä oot kameramies. Pidät sitä. Hanskat käteen. Tää ei tahdonnut ymmärtää. Tää on ihan hyvä peli. Täytyykö se säätää sitä itse niin? Nyt tää on vaan niinku paska kimbaali. Arvio on the streaming business or no? We should. Ollaanko me online? Eiks kuulu mitään? Kuuluuko se? Kuuluu se. No niin. Elikkä nyt voi heittää mauttomia kommentteja ihan niin paljon kuin viittiin. No niin, joko me päästiin streaming business. Nyt. Väli on. Mikä vittu oli se Ammi? Nyt ei vaan saatu sitä kuulumaan Kokeillaanko sitä toista mikkiä? Laittaa siihen. Mä voisin. Se on pilkku tulos jo. Pepelle ensimmäinen keltainen kortti ja pilkku siihen. No, Pepe on ollut kova pilkku. Ollaanko me valmiita? Eikö sulle edes mikrofoni vielä kiinni? Laitettiin sut ensin. Palloon Mä sanoin siihen, että siihen sä et sen just aina. Ois se aina? Se ainakin otti jotain. Haluatko hypät sillä puolella, niin mä voin tulla kameramieheksi siihen niin sitten. Mille puolelle? Oi. Vähän luki väärin. Just näin lasti, se oli parempi! Tulla muotoon! Vittu mä olin hapoilla. Hyi vittu aja mulla pyöri tähän päässä. Puhus mä jotain. Kuuluuko nyt? Kuuluuko mitä? Kuuluuko mitä? Kuuluuko nyt mitä? Kuuluuko haloja? Kuuluuko haloja? Kyllä se kuuluu, se tulee vaan viiveellä. Kuuluuko mitä? Jaha. Upeeta ja mahtavaa, mahtavaa. Eikä mennyt. Eikä tässä mennyt edes koko puoliaikaa, että saatiin nämä vehkeet toimimaan. On tekniikkaa ihmeellistä ja ihana. Homman nimi on se, että me ollaan yhdellä perässä. Vamos,
Rangaistuspotkus tuli ensimmäinen maali. Ja... Kyllä. Pepe otti samalla myös ensimmäisen keltaisen korttinsa. Ensimmäisen keltaisen korttinsa. Olkku lämmittelee jo maalivahdin hommissa. Olkulla on hanskat jo kädessä tuolla varmuuden vuoksi. Kyllä, sanotaan näin, että ei se nyt silti pallollisesti. Kyllä me ollaan oltu monessa paikassa ihan pallollisesti jopa voisi sanoa, että edellä tätä hommaa, mutta kaveri prässää hemmetin kovaa ja sieltä on nyt tullut muutamia virheitä sen puolesta. 24 minuuttia pelattu pelikellossa. Kyllä. Ei ihan seuraa. Se ihan seuraa, mutta kyllä hän hakee paikkaansa siellä. Ja totta, tosiaan Luven kokoonpanossa tänään maalille numerolla 66 Petri Pepe Saarelainen. Sen lisäksi kentällä Nyman, Apajasalo, Pokari, Kariaho, kapteenina Tuominen, Joopi, Kallunki, Nieminen, Tiainen ja Tuuri. Vastustajan kokoonpanosta en lähde edes arvailemaan, miten näitä lausutaan, mutta on kuitenkin 10 ja maalivahti. Tässä on mennyt vähän hukkaa tää nyt, ollaan koko bussimatka lämmitelty tätä äänihuulia ja kaikkea muutakin huulia ja nyt sitten tosiaankin niin ensimmäiset 25 minuuttia meni nyt ihan hukkaan ja nyt me ollaan aivan kylmissään ja mahtaako tästä tulla yhtään mitään sen puolesta? Nyt on hyvä tilanne. Jaha. Loistava tilanne. Arttu, ei. Vielä jatkuu. No niin. Edelleen pallollisesti oltu ihan ei mitään, mutta vähän nyt kova prässi nyt aiheuttaa meille välillä vähän nyt ongelmia. Kaveri tulee aika vauhdilla tuolta ylhäältä asti koko ajan. Varo! Noniin. Siellä oli hyvä paikka. Noniin, sit päästään. Ja Villelle ja Arttu, ei. Kui käy? Ei ihan kerkeä. Ai, hyvä oli. Nyt aletaan päästä lähemmäs koko ajan. Oli jo aikaisemmin yksi tilanne, jossa tosiaan Adamia rikottiin kyllä aika tavalla rohkeasti, mutta ei siinä Telestriimistä, jos nää kuuluu sieltä. Se löytyy siitä Luven Instagramista ja meidän Mä en ole Luven Instasta. Sitten toi WhatsAppista. Peli on 2-0. Vastustajalle 2-0. Selvästikin tää kylmä keli ei nyt sovi meille suomalaisille ollenkaan tää homma. Se on juuri näin. Ei ole kyllä meidän näin keli. Ei ollut viime vuonna eikä näytä olevan vielä ainakin näyttää pahalta, että ei ole kyllä tänä vuonna. Mut aikaa on vielä vaikka kuinka paljon. Kyllä Luven pelissä on ollut ihan hyviä semmosia hetkellisiä kohtia. Edelleen kyllä me tosiaan pallollisesti ollaan oltu ihan mukavasti tässä pelissä mukana, ei siinä ole mitään. Mutta toi prässi aiheuttaa meille valtavia vaikeuksia tällä hetkellä. Mutta toki saattaa olla, että se vastustajan intosien prässäämisen saattaa jossain kohtaa hyytyä. Jos vaan pystytään pitämään. Nyt sai Tuominen. Se oli hyvä riisto, mutta ei ihan. Noniin. Aika liikainen. Koittaa yrittää sen. Samaan äijät, pelataan 6. peliä nyt. Paikkakin. Jortin paikka, hyi helvetti mikä rikki. Hyvä teng. Kyllä se päivittäisi. Mitattiin jo vähän tuomaritatsiakin tässä. No niin, ja taas mennään. Päivittää, koska nyt Kengän nauhat auki ja tuomarilla nimittäin. Kyllä, nyt huomas ja kohta on nenällä. Aha, ei nyt pistetään sopiva väli tässä. Kyllä.
Ollaanko me jälkilähetys? Ilmeisesti, koska mä en ainakaan Nyt päästä tähän kamera ainakin live-streamiin. päivittää tällä hetkellä, mutta en tiedä sitten, että on, toivottavasti se on vaan Mikon laite. Että... Nyt meni kuva. Toivottavasti kohta menee äänikin. Ei nyt näky. Noniin, halleluja. Taas ollaan livessä, eikä mitään hätä. Kyllä. Kuuluuko Täytyy jotain? saada meidän se pallonhallinta vaan. Valitettavasti ääne kuuluu ja kaikki mediatiimillä on vihdoin valmista puoli tuntia kellossa ja alkaa olemaan kaikki kunnossa 2-0 taululla. Ja nyt kyllä sanotaan, että Luvian joukkue täällä Tampereelle saavuttu. Ei Tampereen illas vielä voi sanoa ihan, mutta kyllä vähän ollaan jaloissa tällä hetkellä. Mutta kyllä on niinku pelillisesti kyllä Luve pelaa, tämä joukkueen rakenne pysyy todella hyvin kasassa, että se ei ole vielä lähtenyt mitenkään purkaantumaan. Sieltä tulee nyt Lasteen ja valot tuli päälle samalla kun hyökkäjä ei saa palloa maalia kohden. Luve lähtee rakentaa. Hitaasti, mutta nyt ihan hyvä rakentaa. Pidetään vähän palloa ja saataisiin vähän taas sitä tatsia tähän hommaan. Nyt ollaan oltu vähän lirissä tässä, niin kuin nyt taas siellä. Tulee vastustaja, prässää todella kovaa. Heti 16 jälkeen. Siellä on. Sitten joudutaan pelaamaan vähän pitkää palloa. Mut Ville ottaa hyvän tatsin siellä. Saa pidettyä pallon vielä Luvella ja kattoo paikkaa. Ja sieltä sitten. Ja Ville rikotaan. Kyllä. Sieltä vaan parille. Tiainen lähtee avaamaan. Laitetaan keskelle kovaa sieltä vähän palloa, mutta ei. Pallomille ja nyt tulee kiire sit jo. Kuten sanottu, niin kovaa tulee kaveri kyllä päälle. Nyt on kova pressi vastustaja päällä. Huomaa pelitempo on todella kova ja vastustaja saa katkaistua hyvin keskeltä. Sieltä lähti pitkä. No niin, ja nyt on pressi päällä ja Tuominen voittaa vapaa potku Luvelle. Keli on kuin morsian taas. Ja kyllä. Lumisade vaihtui mukavasti vesiin tai rantasateeksi. Pieni räntä. Miska hakee Kallun kiinni. Ei kerkeä vielä. Pysyy vielä, mutta meni päädystä yli. Ei saat. Tässä on itse asiassa Kallunkin, jos puhutaan sen verran peli ulkopuolisista betseistä, mitä tässä on joukkoja ollut, niin tässä on itse asiassa Juuson kierroksella vähän muutakin pelissä kuin sarjapaikka jatkomeina. Tässä on pelissä myös Kallungin viikset on myös linjalle. Niin on, aivan. Kallungin viikset on laitettu linjalle. Jos tänään ei tulosta tule, niin viikset lähtee. Kyllä. Siinä ollaan ja tällä hetkellä näyttää vähän huonolta viiksien kannalta. Kyllä. Katsotaan. Mä luulen, että Kallunkin on semmoinen kaveri kumminkin, että jos tää lopussa rupeaa näyttää huonolta, niin oli se sitten pakki tai mikä tahansa, niin kyllä se tämän pelin ratkoo sitten. Kyllä. Jos ei vastustajan päähän, niin omaan päähän sitten. Ja Luvelle siellä hyökkäyspäädy, rajaheitto. Hyvä suolaus. Pakko se pallot kuitenkin hakea. Kyllä. Ei ole vielä pallopoikia tämän tason välissä. Ei oo, kyllä se on kyllä harmillista siksi, mutta nyt tulee, ei Arttu ihan päässyt väliin, nyt oli ihan hyvä. Kaveri avaa laitaa pitkin kyllä aika vahvasti, mutta tällä hetkellä he puuttuu täältä ja heidän laitansa on täällä. Keski on rauhoitettu peliä siellä, levittää laitaa, hakee miskaa. Sieltä haettiin, mutta ei, nyt tulee vähän kova kosketus päädystä yli ja vastustajalle maalipotku. Ajatus oli kaunis. Oli, sitä haettiin tänne noin. Ehkä pikkuhiljaa päästäis peliin enemmän mukaan, niin veikkaisin, että vastustajat kuitenkin loppuu jossain kohtaa ajalle, ja se prässi-into vähän hiipuu, niin siinä kohtaa on ehkä se meidän paikka sitten kuitenkin. Toivotaan, Luve on ollut tunnetusti semmoinen joukko, että kun kellos alkaa olla 70 minuuttia, niin Luve on ratkaissut pelit yleensä siinä vaiheessa. Niin katsotaan, minkälainen matsi tästä vielä saadaan. Nyt tuo
Nieminen tuo sieltä palloa. Pallongille keskelle ja sitten kääntyy. Hienosti mennään. No niin, nyt kääntyy nätisti sieltä Oliverille ja nyt lähdetään. Ai, tuleeko? Nyt oli aika hyvä. Hienosti yritti siinä väliin. Ei ihan ehtinyt Ville. Ville jalat ei ihan riittänyt tällä kertaa tuomisen ajatuksen. Ja vesisade on muuttunut taas lumeksi. Mediatiimi tärisee täällä näin. Kyllä. Nyt. Oi ja ihana. Hyvä. Kyllä. Ja sieltä vedolle. Tuuri voittaa siinä keskikentällä ja lähtee hakemaan. Nyt haettiin kantapäälle ja sieltä haettiin. Ja siellä on, ei ihan. Tolpa Nyt vieressä ohi, nyt oli hyvä peli. Siinä pienellä tuurillakin seilattiin sinne pikkuinen kantapäänätti siihen niin. Mutta tämmöisissä tilanteissa Luve on ollut kovaa, että keskialoja voitetaan palloja, nopeasti käännetään. Tää on niinku se Luve erityisesti niinku erityistaito voisi sanoa. Kyllä. Ja nyt kaveri hakee, siellä on nopeata laitaa. No, onneksi oli tällä kertaa liiankin nopea. Takalumi suojaa hienosti, kyllä. Lasten hakee hienosti noita ristijuoksuja tuossa hyökkäyksessä. Ei lähde suoraan hyökkää sinne eteenpäin, vaan lähdetään niinku... Tässä alkaa olla jotain rakennettakin tässä pelissä. On ja heillä on nopeat laitat tuolla, niin he pystyy pelaamaan sillä hyvin paljon, että he saa sen kovan syötön tuolta laidasta tulemaan, niin se tulee kovalla vauhdilla kaveri sieltä. Todella kovalla. Nyt alkaa tuulemaankin ihan kivasti. Yritetään vähän peittää mikkiin, niin saadaan. Mä pistän oman tänne takin sisälle, että jos tää alkaa mumisemaan tää ääni, niin nyt ollaan kääriydytty tänne näin. Totta tosiaan, keli on kyllä mitä mainioin. Mutta onneksi ei ole vesisade. Ei, mutta kyllä se siksikin ehtii vielä muuttumaan, ei mitään hätä. Se on juuri näin. No niin, nyt, sieltä tuli, saatiin vielä laittaa levitettyä, meni vähän hiukan liikaa eteen, mutta ihan hyvä yritys on. Raja heitolla jatketaan. Millainen mahtaa olla, Kallungilla on kuitenkin kentän suurimmat hauikset, niin tuleeko tänne asti vai niin jääkö matkalle, miten tässä mahtaa käydä? Niin. Arttu valmiina ja sit mennään. Kyllä. Ja Arttu sieltä. Ja Arttu nappaa. Oi. Kyllä, siitä. Hyvälle vaparipaikalle tosta näin. Oli Villeltä hieno jatko päällä ja Arttu oli valmiina ja sit sieltä lähti jo. Ei ihan saa. Niin. Sitten pientä painetta siihen, niin saadaan vähän. Ei olla vielä päästy ihan hirveästi mittaamaan, että millainen vastustajan puolustus on. Vastustaja on ainakin sitä mieltä, että jalkaa pitäisi riittää vielä. Katsotaan, kuinka kauan sitä sitten riittää. Sehän tiedetään, että meillä on kuntoa kuin kiviaitaa, mutta niin välillä se on vähän lyhkäinen kiviaita, välillä se on ollut pidempi. Ja taas haetaan laidasta kuvaa. Nyt oli kyllä, täytyy myöntää, että aika hieno syöttö oli kyllä, ei auta mikään. Pepe torjuu hienosti, jättää pallon. On kyllä. Tippuu boksi ulkopuolelle. Ja... Menee kauas yli. Pepe otti hienosti ensimmäisen siitä. Jenkki futiksessa oltaisiin pari pistettä voitu myöntää, mutta ei ole sama laji kyseessä. Ei ole. Kyllä, se oli Pepeltä hieno. Mutta niin kuin sanottu jo aikaisemmin, niin lasten pelaa aika vahvasti täältä laidan kautta. Heillä on pahuksen nopeat laidat. Ja he pelaa mielellään tuohon keskelle sitä palloa aika hyvin. Niin tässä olisi pitänyt olla jotain lämmikettä mukana. Minttu kaakao. Vähän klögiä. Kyllä jotain lämmintä olisi pitänyt olla. Irish coffee. Jotain lämmintä olisi pitänyt olla kyllä. On vähän tällä hetkellä semmonen keli, että... Sieltä Oliverilla niin kova pää, ettei edes huomannut, että se osui siihen. Ja sieltä ottaa. Sieltä seuraava kortti. No niin. Kenelle? Villelle. Osui! Kyllä toi Luve pelaa sikaa! Välitön palaute vastustajalta. Täältä jo palautetta. Kamera.
Kyllä. Katsotaan sieltä. No niin, nyt tarvitsisi saada palloa. Vähän ollaan ehkä ujojannut pallon tästä. Jos uskaltaa vaan. No niin. Ei onnistu. Arama kerkesi lähtemään sit jo. Vastustaja tulee aika helpon näköisesti sieltä Luvia prässäyksen läpi, mutta Luve rikkoo samalla, niin vapaapotkulla jatketaan. Ja siitä jatketaan nopeasti sinne laitaan ja siellä lasten pyörittää omaan päätyyn. Ja sanoin, että aika vähän on itse asiassa joutunut pyörittämään oman pään kautta. He on aika lailla pystynyt pelaamaan keskikentällä ja ylhäällä tuolla. Kyllä. Täytyy myöntää. Taas aivan kautta täällä tullaan. Ja aika pehmeästi siihen noin kovemmatkin syötöt kyllä, ei tarvitse. Jaha, menikö äijän kimpaali tässä vähän niin kuin nyt löysi kimpaali, löysi pallon sieltä jostain. Taisi luulla, että katsotaan sitten korjaako sit kun peli lähtee käyntiin. Yrittää etsiä, kyllä löytää jotain kyllä omaa sieltä, niin yritetään nyt olla. Kooti taivasta lähdettiin. Joo, peli siis tuolla noin Pepe avaa pallon, niin katsotaan, että löytääkö nyt. Tarttuko? Ei, kyllä nyt on hukas. Koetan löytää sieltä, mennään, päätyy. Yli meni. Katsotaan, että löytäisikö, jos vähän antaa pojan lapiin. Niin. Nyt vähän tärisee, kun meikäläinen joutuu tässä omalla kädellä näyttämään, että samalla kotikatsomaan voi miettiä, että kuinka kylmä täällä on. Sieltä tuli kulmapotku, että mennään päätyyn asti. Katsotaan, jos vähän. Nyt me jännitetään, tuleeko ne hienot kuviot, mitä tässä on nyt harjoitettu. Aiko se oli sivureen heitto, ei mitään sittenkin. Ei nähdä. Nonni. Jaha, ja sieltä Kallungi ei tullut. Ei, nyt tullaan ulos. Meillä on Eski täällä sitä varten. Hienosti Selostamokin blokkaa. Selostamo hoitaa nämäkin kotiin. Mekin ollaan valmiina ja hereillä täällä. Täysin valmiina. Sitten lähdetään taas vasen oikeeta laitaa nostamaan kaveri tuolla. Onneksi ei ihan jokainen syöttö sentään osu kohdalle. Tämmöseen Sub-Zero. Mitäs meidän kimpaali sanoo tällä hetkellä? Meidän kimpaali sanoo edelleen, että sanoo, että ei kiinnosta. Ei kiinnosta, selvä. No nyt me ollaan siellä. Oliveria kiinnostaa. Nyt mennään hyvällä vauhdilla. Ville sieltä. Jaha. Sitten mennään. Jaha, sit katsotaan, tuleeko takatolpille keskitystä. Nyt jos vähän sen näköistä kimpaali hakee taas. Ei tullutko, nyt haettiin Tonia, mutta Tonia ei ollut ihan hereillä tässä hommassa. Jäi liian kova, nyt meni vähän ohi. Ja peli kääntyy välittömästi, siellä on kaveri hanakasti tuolla nyt. Yes, äijä! Laitoista kaveri pelaa kyllä kovaa keskityspalloa ja täällä on takataapalla taas sankari odottamassa. Nyt niin. Jaha, Vasu ei mitään. Nyt meni. Se oli jopa huonompi kuin Eeron. Oli jopa mun ulkosyrjä näyttää paremmalta, mutta täytyy ehkä kaverille kyllä tunnustaa, että ehkä se ei osunut ihan kunnolla siihen palloon. Mun näyttää tuolta, vaikka mä osuisin kunnolla siihen palloon. Ai taas tulee Selostamoon kovaa. Ei onneksi osunut ihan meikäläisen lonkerokassiin se, että... Kommentit on ilmeisesti ollut sitä luokkaa, että tarvii alkaa meitäkin potkimaan täältä pikkuhiljaa. Eväskassi oli jo lähellä tässä näin, mutta vielä oltiin säilytty. Pelikellossa taitaa tällä hetkellä olla täydet minuutit, 45 minuuttia pelattu, että
Kohta pitäisi olla puoliajan paikka. Kyllä tällä hetkellä näyttää siltä. No nyt ollaan ehkä päästy vähän paremmin tähän peliin mukaan. Ehkä, mutta vastustajalla ne paremmat maalipaikat on ollut vielä. Aika on pitkää taas, ne on kyllä jäänyt valitettavasti aika monet tohon noin Sieltä sivuraja heitto on lyhyellä sisään ja taas laitasta tullaan. Taas painitaan. Edelleen Lasten jatkaa heitolla. Ja sitten pelataan keskitystä maalille. No siellä on Toni onneksi paikalla. Jätti keskitys Adamille. Nyt tarvitsi saada. Nyt oli Artun paikka, mutta vähän huono. Ei ihan saatu jalkaa sillä, että oltaisiin päästy oikeasti. No niin, nyt tulla. Ei, meni yli. Ei, haettiin Villelle sieltä laitasta sisään. Ei ihan onnistuttu. Nyt taas taivas alkaa vähän kirkastua. Vesisade ja lumisade, rantasade, kaikki sade loppuu jo pikkuhiljaa. Katsotaan mitä toiselle puoliajalla löytyy. Tällä hetkellä näyttäisi kyllä siltä, että sieltä olisi tulossa vähän kirkkaampaa taivasta. Että niin, toivottavasti tästä. Kyllä te joudutte näistä jotain maksamaan. Niin. Mitä? Etkä sä näitä ne ilmatteeksi antanut? Kyllä mä näistä maksan. Ja pojat siellä on... Kuinka pitkä tää erätauko? Siellä on striimi päällä. Kai sä ehdit. Totta, sä nyt kusella kerkeät käymään tässä. Ole hyvä. Joo, sit se on siellä välissä. Joo, mä voin käydä. Otatko sä Mikko, tuu sä tälle puolelle, kun täällä on nää romppeet, katon. Joo. Mäkin on sillä aikaa. Onko sä Mikko? Viimeisen päälle. Mitä siinä on nyt striimi edelleen päällä, niin haluatko antaa jotain pientä kommenttia? Peli on 2-0 siellä niin ja taukotilanne. Toivottavasti se striimi nyt näkyy siellä vielä. Ja... No, kyllä, niin kuin se tuossa on todettu. Kyllä tässä nyt sinänsä ihan mukana ollaan. Pirun nopeet on laitoja. Kyllä tässä nyt sinänsä ihan kyllä niin taitoa huomaa, hivenen kovempia kuin 100. No just näin, kyllä se tasoeron huomaa todellakin siinä prässissä, mikä Lastenilla on ollut tässä ensimmäisen puoliajalla, että Luve ollaan oltu vähän jaloissa siinä koko ajan ja löytyy semmosia hyviä niinku eväitä löytyy tosta pelistä, mitä voi ottaa sit mukaan, kun lähdetään 5. ja 6. kamppailemaan. Niin... Kyllä, mutta sanotaanko, että tämäkin peli saadaan silti näyttämään ihan täysin erilaiselta. Jos tästä nyt toisen puoliajan alkuun saataisiin painettua yksi pyyri, niin paineet kasvaa vastustajalla. Kyllä. Ja välittömästi, että sen jälkeen se on taas ihan eri peli. Mm. Ja tarvii muistaa, että tässä tilanteessa pelihän on 2-0 ja ensimmäinen maali tuli rangaistuspotkusta. Eli tässähän nyt ei ole ollut mitään niinku sen suurempaa niinku selkärangan katkeamista vielä Luvelta. Että taululla ei ole vielä se 7-0. Ollaan ihan täysin pelissä mukana. Että kuitenkin tarvii muistaa se, että varmaan aika monella jätkällä tässä Luvenkin joukkueessa, niin nämä on ensimmäiset pallon kosketukset sitten viime kauden jälkeen. Kyllä, juu. Että tosta kun dieselmoottorit lähtee toiseen puolelle taas käymään, niin mitäköhän sitten mahtaa tapahtua. Ettei tuolla kylmetytä aivan täysin tuolla. Se on just näin. Vaihtopenkillä. Ja nyt alkaa ensimmäiset vaihdotkin tulemaan sitten, että Suomen kupin sääntöjen mukaan niin 5 vaihtoa on jokaiselle joukkueelle ja 4 vaihtotilannetta, että lähteekö FC Lasten vaihtamaan esimerkiksi puoliajalla pelaajia, lähteekö Luve. Todennäköisesti Luven tilanteessa en näkisi, että valmentaja lähtisi vaihtamaan ensimmäisiä pelaajia, mutta mahdollisuus jätetään. Ei ketään näyttänyt siltä, että ketään olisi ollut mitenkään väsyneitä. Ei näytä siltä, että ei ole ollut ihan kauhean, tempo on ollut, mutta se on ollut aika, ei ole ollut päädystä päätyy koko aikaa. Että. Valitettavasti mitään pitkää prässiä vastustajan päätyy ei olla saatu aikaisemmin. Kyllä. Sitä odotellessa. Sitä odotellessa. Ja
Tarvii nimenomaan muistaa se, että nyt pelataan Suomen kuppiin, että tää on hyvä semmoista alkulämpöä kauteen, että voitto tai häviö, niin ainakin saadaan pelikokemusta pojille ja saadaan vähän ajettua uusia pelaajia sisään, mitä tässä on nyt muutama kappale joukkueessa tänäänkin mukana, niin enemmän ja vähemmän pelannut mukana. Niin. Nyt näyttää vähän siltä, että kentän puolella, että joukkueet alkaa valmistautua toiseen puoliaikaan, niin aletaan katsomaan, että miten jaksaako se enää toista puoliaikaa vai luovuttiko se jo? Jos tästä tehdään. Vamos äijät! Nyt jalka itse, Samo. Liitti jo. Helposti. Omari, toi maksaa sit 1 maali tai syöttö. Siis mun pitää sanoa Hiville, että teke. Toinen, niin lähdetään sunnereille. Ei mulla mene huomenna ollut töihin. Se alkaa molemmat joukkueet olemaan valmiita pelaamaan toista puoliaikaa. Tilanteessa 2-0. FC Lasten 2 johtaa. Siellä katsotaan, että tuomarit on valmiin ja vähän nyt tärisee kamera, joutuu itse pitämään, mutta Hyvä on! Ja pitkää vedä. no, Ai, mutta meillähän pääsi Miska penkille. ensimmäinen vaihto. Toinen, Ollikin jotain. Aha, eli Luve suorittaa 2 vaihtoa. Miten nyt on? Laitteet räkää. Mä en tiedä. Täällä nyt tuli tekniikan ammattilainenkin paikalle. Kun ei tää ei jaksa pitää tätä ylhäällä. Ei lainkaan. Kato, jos ottaa nyt adapteri pois tuosta välistä.
Me ollaan jäpätty vaikka kuinka paljon. Ja... Nyt se roikkuu sit tässä päällä. Pysytkö se vielä? Se vähän jännittää. Katos Miska nyt, että toimiiko. Kosketus. Hyvä oli. Joko nyt kuuluu? Joko nyt kuuluu? Nyt taitaa kuulua. Joo. No niin, No saatiin niin, äänekin takaisin. Taas ollaan äänissä täällä näin. Tai mehän ollaan täällä jauhettu koko ajan, mutta äänet on puuttunut. Miska saa sitten koosteeseen itse selostaa kaikki Kyllä, tilanteet, just missä on. jälkiselostus on aina kova juttu. Ja Miska on ollut ainakin hyvä niissä. Illalla tuossa otat niin vähän katsot millainen. Se on semmonen uusi IPA nykyään, mitä tuolla on semmonen Carchala. Niin sitä otat muutaman siihen pohjiksi ja selostat tämän koko hoidon siihen perään. Kuulostaa aivan loistavalta, tekisi mieli itse hypät mukaan. Niin, mä en kyllä aio tulla siihen mukaan, mutta mun puolestani voitte kyllä jo. Ei mitään. Sieltä lähdetään. Oliko paitsio linja sieltä. Ja tällainen niin kuin tiedotteen, niin 55 minuuttia noin pelattu ja peli on 3-0. Lasten teki tossa välissä, kun oli teknisiä ongelmia, niin teki 3. maalin. Joo. Nyt haetaan vähän pitkää karvaa. Me puuttuu nyt hiukan. Nyt tarvitsisi saada prässiä vähän ylös. Arttu lähtee sitä nyt hakemaan tonne. Mut nyt tarvii koko pakan liikkua kanssa samalla. Nyt tarvitsisi saada sitä prässiä tonne. Ja kauheasti saatetaan ensimmäisen jopa ja syöttää tuolla hyökkäyspäädyssä. Nyt tulee taas, kaveri haki pitkän, ai sieltä yksi läpi, mutta nyt oli Nieminen oli sitä hienosti ottaa. Hieno poikki, hieno katko ja laidasta ylös, hyvä oli. Luukas kävi hienosti paikkaamassa. Kyllä. Oli. Kylmän kangastama. Niin. Joo. Lasten pyörittää nyt. Nyt haetaan jo. Adamilta hienoa prässiä, saako otettua pallo sieltä vielä mukaansa. Kyllä kaveri pyörittää tällä hetkellä aika rauhassa heille. Ja tietysti mitään painottaa enää siksi, että meidän tarvitsisi saada prässiä vaan aikaiseksi. Nyt ollaan nyt vähän puolustusasetelmissa koko porukalla. Hieno syöttö tuli. Eski hoitaa. Kulmalle mennään. Kuva sitten. Tarvitko CV? No tarvii. Tarvii sitä kesätyöpaikkoja jotenkin saada, niin täällä otetaan mediatiimistä tällä hetkellä kuvaa. Niin. Täällä on joo, kyllä sitä haetaan sitä. Ja lasten hieno keskitys tuli. Oli, kaveri haki hyvin päätä, onneksi oli sen verran pyöreä pää, että meni yli. Sieltä haetaan. No niin, nyt saatiin hyvä. Nyt tulee Vilja sieltä. Kuin kahtaa saada. Nyt ollaan Arttu mukana. Kaveri tulee lujaa. Yes! Kolmas Kalle! Kaveri tuli kovaa. Mutta ei se, siitä ei vielä. Sieltä on homma jatkuu. Nyt tuli Eskille hyvä hakku sieltä. No niin. Hienosti haki Ville. Syöttö oli. Nyt pääsee käy tulee. Sieltä haetaan. No niin, jäi. Kaveri haistoi tämän kyllä. Näkyy vastustaja tällä hetkellä valitettavasti pitää palloa melko varmoin otteen. Nyt ollaan vähän askel pari perässä tässä hommassa. Sieltä. Kallungilta hieno katko tuolta laidasta, mutta nyt on taas, ollaan perhanan pienessä tilassa koko porukka tuolla lähestyykö boksin sisälle. Kaveri hakee. Ja sitten on nopea sankari, täytyy myöntää. Pallo liikkuu vaan! No, sitten tartti sapuja vähän, nyt tartti sapuja vähän. Lassi! Pela!
Lasten saa rauhoitettua peli. On, ja he on saanut puristettua meidät tonne hyvinkin matalaan. Vastustajan Manuel Neueri on kyllä hirvittävä. On, Manuel Neuer on kyllä aika ylhäällä. Nyt jos olisi hyvä jalkainen hyökkäjä, niin tästä jo reilusti ennen puolta kenttää kyllä saisi rokotettua tästä. No, sieltä tuli hyvä katko, mutta Tuurilta hieno katko siihen, niin keskellä kenttää tärkeitä blokkeja ottanut koko peli siitä keskellä. Me käydään siihen. Kevosa. no, sivurajalla lähdetään lyhyellä, mutta nyt ei onnistunut tällä kertaa. Sen verran oli prässiä mukana ja nyt tarvitsisi saada omille vaan. No niin. Nyt ei, kaveri katkoo kyllä hyvin. Mutta ei sitten. Tunti alkaa olla pelikellossa tällä hetkellä. Pelitilanne edelleen siis 3-0 kotijoukkueen eduksi. Luve on edelleen perässä. 3 tarvitsisi tehdä, jos haluaa Juuson kierroksella tulos. Lasten rauhoittaa peli jälleen kerran todella hienosti. Meillä on prässi on aika alhaalla, ei olla nyt ihan kauhean hanakasti menossa. Että jäädään vähän. Ja valitettavasti tietysti aika käy koko ajan kaverille. Kyllä. Se oli hyvä. Sieltä sitten lähdetään sivurajalla jatkaa. Kotiainen nappaa siitä pallon ja Adamin kanssa yhteispeli, mutta ei tule tästäkään. Ei ihan onnistunut. Vastustaja ei ollut ymmärtänyt tehdä tuplasolmen kengään. Kyllä ne on välillä. Vai onko taktista? Junioreista tuttu. Kyllä, vai onko taktista peliään pelaamista tässä näin? Otetaan kaikki sekunnit pois kellosta, mitä mahdollista. Vielä ottaa. Sieltä tulee vähän kontaktia tuohon. Kyllä edelleen. Kotijoukkue liikuttaa palloa paljon paremmin tällä hetkellä. Ollaan vähän jäljessä koko ajan. Haettiin sieltä, Ville tarvitsisi saada vielä. Siinä on vähän kaikki. Pääsee reppuselässä. Ville ottaa vähän etureidestä kiinni. Kaveri. Ja painu touchdown, kun mies SmackDown. Siitä junttaa. On sit hakenut paalujunttaa vaan. Hyvällä huumorilla voidaan jatkaa. No, nyt ollaan taas meidän päässä. Hienolla seinäsyötöllä tuli vielä läpi. Nyt on siellä. Ville hoitaa pallon ulos. Ai, ja kuinka sopivasti vielä sieltä verkon välistä. Nyt tarvii kysyä, että miksi tommonen verkko on tehtykään, että nappaa tolleen, mutta tiputtaa toisella kentällä sitten. Niin, tiputtaa väärälle puolelle. Niin, siinä on eri tason ratkaisuja. On näitä. Mä en ota kantaa näihin, kun mä oon ei oteta kantaa insinööritason toimintaan. Ei kannata. Nyt sieltä. Nyt lasten hienosti, nyt tuli pitkä syöttö sinne, mutta tästä taas nähtiin tätä lasten hieno yhdellä syötöllä. Joo. Saatiin taas Luven puolustusrikki. Nyt on 2-1. Nyt olisiko ei vaan mennä paitsi puolelle, niin sieltä Arttu hae vaan paikka. Yrittää yksin tulla sieltä, mutta Arttu ei saanut sitä syöttösuuntaa löydettyä tarpeeksi ajoissa. Ja täällä olisi ollut toinenkin laita mukavasti auki vielä.
Olis voinut jo, täällä olisi ollut aika hyvin tilat. Kaveri valmiin. Tässä huomaa sen Luven puheen puutteen, mitä tässäkin ei ole kuulunut tänne selostamoon asti, niin voi sanoa, että ei sitä ole ollut silloin tarpeeksi. Ei, aika vähän kuuluu jo. Kaveri puhuu kyllä koko ajan, täytyy myöntää, että siellä kyllä tulee koko ajan, mutta ei. Meiltä vähän puuttuu nyt. No nyt alkaa ehkä vaan kaverinkin toi laituri vähän hyytymään tuolta mennään. Nyt Kallunkin kyllä jätti ihan kylmästi tuohon. Nyt alkaa olla ne minuutit, kun Kallunkin alkaa loistamaan kyllä, tässä pelissä erityisesti. Että aletaan huomaa, se nopeus alkaa tulemaan sieltä. On ja sitten niin, kyllä. Nopeus, kestävyys. Mut hienosti Ville nappaa pallo vastustajalta. Ville sai hienosti. Oli hyvä. Ai, sit jäi vähän jalkoihin, mutta sieltä tultiin hienosti. Nyt meitä on 3, nyt meitä on 4 itse. Ja sieltä laitettiin Julius juoksemaan. Nyt Ville jää. Arttu meni vähän jo väärälle puolelle. Hienosti saa Julius pidetty pallon. Nyt saatiin pelattua. Nyt pitää muistaa paremmin. Päästäis vähän haastamaan tonne. Nyt haettiin Artulle jalkaa. No sit lähtee, mutta ei. Siellä olisi ollut ihan komia kuti Tuurin jalasta lähtee, mutta vastustaja sai hienosti blokattua siinä. Nyt mennään sivurajalle. Siellä suoritetaan vaihtoa tällä hetkellä, lasteen vaihtoa. Kyllä, sieltä olisi tulossa kaveri sisään. Luvel edelleen 2 vaihtoa suoritettuna. Meneekin puoliajalla. Kyllä. Ollaan vielä meillä. Mahdollisesti löytyy vielä vähän jalkaakin penkiltä. Kyllä. Eli puoliajalla Luve vaihto Tuomisen ja Nymanin pois ja kentälle tuli Nevanpään veljekset. Meneekö pupi kiinni? Eikö mikä? 25 minuuttia peliaikaa. Oli vaikea syöttö kyllä siinä. Kyllä. Ja hienosti Nieminen saa... Toni ei saanut. Eski hoitaa. Kyllä. El Capitano hoitaa kyllä. Nyt jäi Kallungilta vähän Ai sieltä. Hienosti Tuuri saa ja tulee tänne näin. Nyt on jo piirti. Ei liian pitkä. Hienosti yritti. Hienosti Ville taisteli loppuun asti. Kamera ei tainnut ihan napat, kun nyt vasta kääntyi, mutta uskokaa, Luve sai hyökkäyksen aikaiseksi. Ulkopuolelta kerrottaisiin. Kyllä. Taitaa olla rajaheitto tällä hetkellä, kun Tiainen astelee sinne. Niin... Se rajaheitolle meni. Kaukana vaan pallo. Pallo on vähän tuolla. Taisi mennä taas naapurikentän puolelle. Ja kello toki käy edelleen. Kyllä. 65 minuuttia noin pelattu ja Lastein on suorittanut 1 vaihdon ja pelikello tikittää. Näyttää siltä, että sieltä saattaisi olla Luvellakin kohta tulossa. Kyllä. Ja tilannehan siis edelleen 3-0. Kulmalle mennä. Kyllä, ja jos tästä Luven vaihtopenkkiä katsoo, niin siellä on 2 pelaajaa hyppimässä ja pomppimassa. Jos katon oikein, niin taitaa olla Johannes tulos ainakin kentällä. Siellä hienosti. Hieno haku oli. Oi, pallo! Ei saatu. Nyt oli pallo hyvä. Pyöri boksissa hienosti, mutta ei saanut Luve tehtyä avausmaaliin. Nieminen pitää hienosti palloa. Ja... kääntyy. Adami taistelee hienosti pallon kanssa, saa pidettyä. Ja taistelee vapaa potkunkin Luvelle. Ainut kaatunut pelaaja on vastustaja. Koikku. Saadaan vaihtoa. Jos katsoo oikein, niin siellä on Huhta ja Pikku Jooppi tulos kentällä. Jos näen oikein, niin Lauri. On kyllä, sieltä menossa Nieminen ja... Vai? Joo, kyllä sieltä olisi menossa Nieminen ja... Ketäs on toinen? Joo, kyllä. Kyllä juuri näin, eli todennäköisesti Johannes tippuu tuohon
Niemisen paikalle tuohon vasempaan topparin paikkaan ja Pikku Jooppi tuo sitten nopeutta hyökkäykseen tai keskikentällä. Sieltä haettiin Arttua, mutta ei nyt ihan... Johannaksen ensimmäiset kosketukset palloa ja menettää pallo ikävässä paikka ja Lasten lähtee vastaan. No, mutta ei mitään, sieltä saadaan turjoita. Nyt tuli nilkoille vähän. Nyt on vähän semmoista pinkiponkia tuossa keskikentällä alkoi olemaan. Sieltä toi Joopi toi jalkaa sieltä. Ihanaa! Nyt on Lasten ikävästä hyökkäyksessä Eski pysäyttää. Eski pysäyttää hyvin, mutta nyt kaveri on nopea. Täytyy nyt. Aha, sitten on Tiainen jo pelin alla kanssa. Nyt alkaa olla porukkaa. Sieltä tulee aika nättiä. Haettiin kyllä sinne, mutta ohi menee. Kyllä. Jaha, mennään kulmalle. Nyt tarvii katsoa. Tuomari ja linjatuomari näyttävät eri, niin Joo. käydään keskustelua, että kummankaan sitten jatketaan. Nyt keskustellaan, kumpi on oikein. Kyllä. Millaista tämä nyt sitten menee, nyt kun meillä on linjalla? Kumpi tässä sitten oikein on? Onko viimeinen sana päätuomarilla vai linjurilla? Virallisesti taitaa olla ero tuomariin, mutta sitten kivipaperin sakset taidetaan tuossa vetää hetken aikaa, saadaan pelikellosta pois kanssa sitten. Maalipotkulla lähdetään, maalipotku. Kyllä, siellä oli linjuri, oli tällä kertaa vahvemmilla. Kyllä. Oho, sieltä. Vähän jäi hiukan liian pitkä, ei saatu ihan jalkaan. Nyt painaa Joopi duunia taas. Nyt on jalkaa ja intoa. Järjestämme ei puhuta mitään. Järjestämme ei puhuta mitään. Jalkaa ja intoa. Järjestä voidaan alkaa puhumaan sitten loppusyksyn peleissä, kun peli alkaa olemaan kasas, niin voidaan alkaa siihen järkipuoleenkin sitten. Vielä ei lähdetä siihen lainkaan. Siellä Lasten hyökkäjälle paitsi, joten jatketaan epäsuoralla vapaapotkulla. Sieltä Pepe antamaan ja sitten katsotaan, tuleeko pitkään vai pelataanko lyhytkään. Lyhyellä lähdetään. Sitten Pepelle takaisin, Eskille keskelle ja nyt hienolla kolmiopelillä. Nyt saadaan aika nätisti sitä palloa. Johannes tuo jalalla keskelle ja tulee sieltä. Ikävästi tulee kyllä jaloille. No, nyt tultiin loppuun asti. Mutta niin kuin vastustajakin totesi, että nyt oli treenattu. Kyllä. Oikeaan paikkaanko sen ottaa. Täytyy silti. Hienoa liikettä. Täytyy silti. On ja täytyy se kyllä todeta, että en tiedä miten paljon pojat on päässyt reenaamaan, mutta niin ehkä se huomaa meilläkin vähän sen pallottomuuden tässä, että ei ole päästy niin kauheasti reenaamaan. Niin ei se pallo oikein liiku eikä tottele niin kuin se ehkä mun normaalisti sitten tottelisi kesällä. Kyllä, ja tässä huomaa todella hyvin tämä Lasten pelaaja, kun lähtee, se liike on ihan erilaista kuin Luvella tällä hetkellä. Haetaan niitä avoimia paikkoja täällä koko ajan keskikentältä, lähtee myös alaspäin pelaajat lähtee juoksemaan hakemaan paikkaa. Ja se tässä niin kuin on suuri ero varsinkin Luveen verrattuna. Sieltä Lasten tulee. Tiainen hoitaa, mutta nyt tuli valitettavasti väärään jalkaan. Varattu vastustajan konttiin. Täälläkin on vielä. Omaa pelaajaa, kyllä. Hieno seinäsyöttö siinä, niin saatiin laitaa sitten. Kyllä. Tiedettiin miten tämä hoidetaan. Ja Pepe hoitaa, oli Pepe hoitaa. Otti blokkiin siitä, johon taisi Eskistä ottaa koppiin vähän. Jatketaan. Kulon potkulla lähdetään. Mitäs meidän kimpaali tietää maailmasta? Kyllä hän tietää tällä hetkellä aika paljon. Kenen kaljuun päähän se on tarttunut niin. Toivottavasti ei ainakaan selostuskoppiin. Meinasi täällä on pressu kattoluukun päällä, ettei ei sekoitu vahingossa palloon. Kyllä taitaa tällä hetkellä olla keltainen paita tuomarilla, niin nappaa siihen kiinni tällä hetkellä. Niin. Se voi olla ihan hyväkin. Toki tuomari on välillä ollut vähän peliperässäkin tuolla ihmettelemässä. Samalla tavalla meidän kamera on ollut niin, aika perässä usean tilanteessa. Kyllä.
niin. 18 minuuttia pelikellossa tällä hetkellä. Luvella olisi se 3 maalia tehtävän, että olisi edes mahdollisuuksia päästä Juuson kierroksella tulos tällä hetkellä. Vielä vastustaja otti pari vaihtoa ja katsotaan sitten. Luve suorittanut tässä vaiheessa 4 vaihtoa ja lasten 3 Jaha, kappaletta. ei annettu lupaa vielä. Uusiksi menee. Kyllä. Jos näitte ihmeellisen vilahduksen, niin se oli totta tosiaan Leijona Harja Nieminen, joka livahti kameran alta tuossa näin. Ja kulmapotkutilanne tässä siis on. Sitä täällä haetaan ja lyhyellä annettiin, mutta ikävästi pääsee siitä. on, mutta uutta haetaan, uutta kulmaa. Hyvä blokki siihen. Seuraava kulma. Kaveri pelaa lyhyellä aika mielellään tuota kulmaa tohon. Kyllä todella vähän on tullut, toivotaan keskityspalloja kulmatilanteeseen. Tässä alkaa olemaan joku taktiikka, tässä näyttää vähän olevan. Kyllä se voi olla, joo. Terveisiä Länsirannikon liigaan, niin täällä on kenttä niin tasainen ja hyvä, ettei tarvitse pelata sitä ilmapalloa. Voi pelata maata pitkin. En välttämättä ymmärrä, mitä tarkoitat. Puhutaan nyt näistä perinteisistä perunapelloista, mitä tuolta Poriseudulta löytyy. On juuri näin. Kevätperunat on nostettu just ennen kuin peli alkaa ja sitten siinä Trekolmaassa sit yritetään pelata. Mitä on ehkä vähän tasaisempi tää. Jaha, sit haetaan pitkään. Ai ei ihan tullut Arttua. Eikä saa napattua keskikentältäkään palloa ja nyt alkaa Luven pakkaa olemaan aika on, ja kaverilla on kyllä aika vahva keskikenttä, täytyy myöntää siellä. Mutta pakko nostaa tässä 2 pelaajaa, Tiainen ja Eski. Älyttömän hyvää peliä tuo puolustuspäädyssä. On, pojat pelaa rauhassa ja yhteistyö tuntuu sujuvan. Toinen hoitaa ensin miehen ja toinen ottaa pallon ja toisinpäin. Niin sujuu kyllä hyvin, ei siinä ole mitään. Pallo lentää. Kyllä, ja nyt mennään maalipotkulle juu. Kyllä. Ja tietysti Siitä ei tarvinnut keskustella. kyllä. Tästä ei tarvinnut keskustella. Nyt oltiin hyvin Jaha, täällä on Joopilla uudet nappikset jalassa. Ne on Kamerassa näkyy juuri ja tulee vielä vähän näyttämään vielä tulee. Että vielä ne. Kyllä. Ne on silikonispreillä vedetty ennen pelin alkua. Kyllä. Liukas mies. Kyllä. Jaha. Kallunki taas palloon, sit lähdetään hakemaan sivurajalta tuolta. Voisi mennä maali eteen ja... Ei nyt. Jaha. Ja nyt tuli sieltä, tuliko toinen keltainen, niin se on punainen kortti siitä sitten. Onko näin? Kyllä. Kyllä. Ja se tarkoittaa sitä, että Joopi Ville. Ei. Lähtikö sieltä Kuka sieltä lähtee? Punainen kortti on ilmassa. Kyllä. Mutta oliko Joopi ei katsonut. Ei, oliko se oli vastustaja pelaajalle. Sieltä tuli. Kyllä. Sieltä tuli. Kyllä ainakin täällä Joopi Ville näyttää kävelevää ulos kentältä pikkuhiljaa, mutta... Kyllä, vastustaja sen otti. Eikö kyllä, Ville sen otti. Kyllä, Ville otti punaisen kortin tällä hetkellä, kyllä. Ville otti toisen keltaisen kortin ja punaisella kortilla ulos pelistä. Niin, eihän hän se tietenkään saa mennä tonne. Joo. No sepäs siinä. Mikäs siinä? Tämä hetkinen. Ja sitten tapahtui myöskin... Eikö siellä otettiin vaihto? Juu. No niin, eli vastustaja otti vaihdon samaan aikaan. Kyllä. Jaha. Eli... Ei nyt ihan olla Espanjassa kyllä, mutta... Ei, jaha. Jaha, komeet poikii kamerassa. Kyllä. No sanotaan, että tämä ei nyt helpota varsinaisesti tätä toimintaa, jos pitäisi maali tai pari tehdä, niin... Kolme perässä ja yhden vajalla. Kyllä. Ei helpota. Mutta noin 13 minuuttia varsinaista peliaikaa jäljellä ja nyt alkaa vahvasti aistimaan ilmasta sen, että Luve taitaa tässä taistella vielä loppuun asti, mutta... Kyllä me ollaan nyt ehkä hiukan nyt omaan kohtaloomme nyt kyllä
Ei se yritys nyt ole ihan niin vahvaa enää, mitä se ehkä on ollut tässä alussa. Katsotaan, nyt tää menee vähän puolustustaisteluksi. Kyllä. Yritetään pitää vielä fiksut lukemat, ettei mene ihan tennislukemien puolelle. Että siitä Lasteen ottaa vapaa potkuja. Mutta voiko tästä punaisesta kortista lukea, että Luve on pelannut fyysistä peliä tällä kertaa? Että ehkä. sääntöjen vastaisesti, mutta kuitenkin. Toki peli on ollut aika lailla niin fyysinen puoli ja toisin, niin siinä mitään. Kyllä. Toki pääasiassa ihan rehtiä vääntöä, ettei siinä ollut mitään valittamista. Nähtiinkö oikein? Hienosti yritettiin jotain. Se luettiin kyllä hienosti pois. Siinä ei ollut kyllä mitään. YouTube highlightteja katsottu ennen peliä, niin yritetään nyt kun taululla 3-0. Niin. No oli just tämä, mistä äsken puhuttiin, se kuusat hiklitsit. Kyllä. Mitä niin oli katsottu YouTubesta ennen kuin peli alkaa. Ja sieltä tullaan taas, kuinkahan Kallungilla nyt jalkaa riittää. Jari hakee poikkarin tuolta, mutta nyt on... Se oli puolen vaihto. Nyt oli kyllä. Nyt tulee Danny Welbeck harhautuksia, tulee vähän. Nyt oli vähän. Menesi. Niin, siinä nyt kävi niin, että nyt hänet todettiin porilaisittain menee ja pistettiin pallo pois jalasta. Ei ihan vastustaja nyt vattalleen, mutta... Niin, on nyt, mennyt, katnyt. Kyllä, ja kaikkia edeltävää. Niin. Ja kulmapotkulta lähdetään. Tuleeko lyhyenä? Ei, nyt tulee. Haettiin vähän. Joo, siellä oli. Eski hoiti senkin pallon. Jatketaan seuraavaksi. Tuleeko vaihto taas? Kyllä. Joo, kyllä sieltä. Näyttää vahvasti siltä, että Mäkelän Kalle tulee vähän vahvasti näyttää siltä, että sieltä otetaan Kalle sisään. Se tarkoittaa sitä, että tässä niin 12 minuuttia me ollaan kohta 2 vajalla. Sellainen riski tässä nyt Juhan on olemassa. Jaha. Onko näin? Kärkeä. Apajasalo, Arttu vaihto ja Mäkelän Kalle sisällä. Apajasalo ulos ja Kalle kärkeä. Lähdetäänkö nyt niinku pelaamaan sitä, että ei tule niitä tennislukemia? Että... Nyt. Ei, siellä siirrettiin. Kyllä. Piikkiin ja Kalle tulee nyt pistetään lisää puolustusvoimaa tänne näin. Kyllä. No niin. Joo. Ja nyt jos vastustaja Noijeri ei ole hereillä, niin tässä on aika iso Pepe riski. katkoo hienosti ja nyt olisi vasta-iskun paikka. Ei haeta. Joo, kyllä. Haetaan laidasta sieltä. No niin, ja hienosti jalkaa. Vieläkö Kalle? Ja Kalle. Kalle jaksaa jo. Nyt on pikkujoopilla on juo. Kalle laittoi vähän kyllä, nyt taisi Kallella tulla omaan nopeuteen tuo syöttö. Että... Oli se oli kyllä. Nyt oli hiukan liikaa jalkaa siihen ja liikaa intoa. Mutta... Liian tuoreet jalat. Mut piti sanomani tossa, että jos vastustaja Noijeri vähän liian innokkaasti pakkaa nousemaan tuolta, niin Kalle on kyllä vaarallinen tuolta keskiviivan väärältäkin puolelta tässä hommassa. On kyllä siinä mielessä. Nyt oli aika hyvä, nyt jäi vielä siihen ja Pepe. No niin. Kyllä kaveri vieläkin pressaa, kyllä täytyy myöntää. Kyllä, ja 3-0 tilanteessa vielä jaksaa näin paljon pressata, eikä ala tippumaan turhaan. Ei, täytyy myöntää, että kaveri pelaa kyllä aika... Ja hienosti Nevanpää ottaa pallo. Nyt olisi pikkujooppi irti. Sieltä nyt lähtee Kallunki. Kyllä, Kallunki on toinen, kenellä saattaisi olla kyllä annettavaa tuolta viivan väärältäkin puolella. Jaha, joukkueenjohtaja kättä lippaa. Ja nyt ollaan paikoilla. Yrittää Johannes vähän jättää siinä niin. Hienoa jättöä haettiin, mutta valitettavasti kaverin jalkaväliin pallo väljemmille vesille. Ai, nyt oli hienoa rakennusta, kyllä täytyy myöntää. Ja vielä kuitenkin muistetaan, ollaan nyt yhden vajalla edelleen. Totta, unohdin itsekin tässä. Kyllä, ollaan kuitenkin yhden vajalla, niin oli kyllä, ei siinä mitään. Ei siinä tilanteessa. Kyllä, sitten mennään kulmalipulle taas kerran. Samalta puolelta joka kerta kulmapotku. Monta kertaa ollaan pelissä nähty. Lähteekö yrittämään? Nyt jää boksi ulkopuolelle. Jää tässä vähän
On, mutta täytyy sanoa, että kaveri on tullut kyllä aika vahvasti tätä laitaa taas sitten tällä puolikkaalla. Kyllä. Ilmeisesti mä veikkaan, että tuo Kallunki on vähän aiheutti sen, että pojat muutti vähän systeemiä. Nimittäin ensimmäisellä puolikkaalla he tuli toista laitaa koko ajan ylös. Kyllä. Yrittivät, mutta ja täällä tulee boksin... Kallunki tosiaan nopeudella pystyy aika hyvin pitämään sen. Kyllä. Ja vasten syöttää siihen 16 ulkopuolelle, yrittää hakea vasemman jalan keskitystä. Numero 33 kävi aika hienosti hakemassa tuossa noin paikkaa. Mutta pääsis keskittämään, mutta Eski on siinä. Kukapa muu. Ikinuori Eski välissä, eikä se. Nyt Eski ottaa lyhkäsen pois. Kaveri hakee silti todellakin lyhyellä pallolla pääasiassa. Ja Eski nappaa. Niin kuin tulee Joopi. Ei ihan ehdi, kaveri on nopea. Nyt tulee pitkä keskityspallo ja nyt on vähän kaikki hukas ja saako? Kyllä. Sieltä 4-0. Kyllä. Nyt tuli semmonen kukkupallo sinne. Kyllä. Toivotaan. Ja tällä kertaa se nyt sitten totta viekö sinne. Kyllä. Kyllä. Siinä taisi olla vähän Luvel kommunikaatio puutetta vai mitä oli, mutta kuitenkin pallo on maalissa ja pelitilanne on 4-0. Pallos aivan jäätävä. Oli kyllä siellä. Pepe ei oikein tiennyt, että uskaltaako hän tulla siihen vastaan vai eikö hän uskalla tulla. Ja Pepekin tarkistaa siellä parasta aikaa, mitä TikTokissa tapahtuu, mutta 6 minuuttia peliaika jäljellä taululla 4-0 ja Luve on yhden vajaalla. Niin... Huomattavasti parempi ottanut tai kapimmat siltä. Mitä ensimmäinen? Kyllä, viime vuonna oli kyllä Siinä sanotaan, että siinä pelissä me ei kyllä saatu hippaa. Nyt ollaan aika hyvällä mallilla kuitenkin. Jaha. Ei haettiin nättiä, mutta täytyy myöntää, kaverin keskikenttä on kyllä perhana. Oi, nyt hakee, Tuuri hakee. Nyt tultiin kahden jalan pulkka. Kyllä. Juuri ne. Mitä rikuusta? Jäi sieltä tulee. No niin, nyt tulee tänne selostamo valmiina täällä. Tiedetään koko ajan, missä pallo menee. Ei meillä ole mitään hätää. No siitä taas kamerakuva pääsee. Kyllä, kamera kääntyy. Kyllä, ja kieltävät kengät on mukana. Nyt painetaan. Niin, toiseen suuntaan. Nyt voi huomata sitä, että Jooppi prässää yksinään. Hienosti prässääkin vielä. On, mutta nyt on vähän, kun ollaan yksinään liikkeellä, niin kaveri Kyllä. Olisi jäänyt kyllä selostamalta juoksemaan. Selostamalta olisi jäänyt juoksemaan. No ei me Atteen oteta kantaa, mutta... Kyllä olisi jäänyt tällä talvikunnolla. Niin. Kahdella muulla ainakin olisi jäänyt kyllä... Hyvä tarkennus talvikunta. Niin, kyllä. Semmoinen meillä on sellainen talvikunta ympäri vuoden. Karhukki nukkuu talviunta. Meillä on semmoinen samanlainen... Nyt lähti Nevanpää, lähti juoksemaan. Vähän pitkä kosketus Johalta ja Tuuri nappaa pallon ja se on siellä Pepellä tällä hetkellä. Pepe levittää hienosti Jaiselle. Joo. Nyt tarvitsee saada laidasta ylös, vaan kaveri tulee edelleen kova. Sieltä Kalle. Ja hieno. Hienosti jatkettu, ei saanut... Ei ihan Lauri saanut jalkaa väliin. Hieno. Pari pientä syöttöä, mutta ei nyt olla ihan... Kallunki hoitaa. Pystyykö hoitaa? Kaveri on kyllä nopea. On. Todella näppärä pallo. Jaha, ja maalipotku. Ei ollut kyllä nyt. Taas kyllä täältä kameran ulkopuolelta joku johtaa tällä diilaa huiveja. 2 on myyty jo, nyt ollaan hyvässä iskussa. Tääkin reissu on melkein maksettu jo. Kyllä, vuosibudjetti on melkein saatu kasaan jo. Että... Nyt tullaan lujaa. Sieltä tulee ihan niistä ja hoitaa loppuun asti vaan. No niin, ja nyt saatiin. Ja hyvä, ja siitä sivurajalle vielä. Siinä alkoi Johanneksella olla makuu vähän, että jos ei kukaan muu, niin minä itse teen sen. Että... Näin, ja se on ihan oikein. Kyllä. Se on ihan oikein. No niin, nyt hieno sieltä välistä. Nyt vielä Joopi liikkeelle. Nyt tulee vähän vaikea se Kalle olisi siinä katsoja tosta maalta sen punaisen. Ei Kalle vielä. Ei se säästelee sitä vielä. Nyt No sieltä hyvä katko oli.
Mutta edelleen huomaa, että meiltä alkaa ehkä pikkuhiljaa bensa loppumaan ja kaveri prässää kyllä kovaa. Täytyy myöntää, että on kyllä ollut kova prässi ihan alusta asti. Ja kun sitä jaksanut vetää ihan loppuun asti. Mikä on yleensä ollut kuitenkin noissa meidän peleissä tupannut olemaan se, että ehkä alussa jaksaa prässätä, mutta sitten loppua kohden se hiipuu. Satakunnan sarjoissa on totuttu pelaamaan, että 80 minuutin kohdalla enää muutama pelaaja jaksaa juosta. Juu. Niin kun vastaus on joukkoja, mikä on prässännyt koko 90 minuuttia, niin tässä pitää vaan nostaa hattua oikeastaan FC Lastenille. Kunto on kyllä kohdallaan ja sitten myös pelitaktiikka ehkä jopa voisi sanoa. Kyllä, mutta nyt Julius nappaa palloa jo syöttää. Ja sitten päästäisiin taas liikkeelle, nyt otetaan ehkä vähän turvallista. Tuuri nappaa palloa ja täällä olisi Tiainen vapaan laidassa. Pistää pitkänä ja ei ihan. Ei takakierre ei pure. Aha. Ja sieltä tulee nyt keltaista korttia. Taitaa tulla suun soittoamisesta vai oliko jälkitilanteessa jotain, mitä en napannut? En osaa sanoa, mutta sieltä nostettiin vähän keltaista klapua ylös. Näytti olevan vastustajalle. Kyllä. Aha, sitten lähdetään hakemaan. Yksi kunnon veto, kun saataisiin vasta. Se vestari vähän kylmissään ollut. Kyllä. Kampeli, niin saataisiin se kuparinen puhki. Muuten meillä jää kaikki meidän hyvät fraasit käyttämättä, mitä harjoiteltiin tuossa bussimatkalla. Kyllä, monta on. Jos ei mitään muuta, niin lähetys jatkuu sitten vielä. Niin, pelin jälkeen. Kyllä. Maali. Kyllä. Rupee. Alkaa pimeys laskeutumaan tänne Tampereellekin. Kyllä. Aurinko laskee täälläkin. Suuressa kaupungissa. Se on kyllä jännä. Kyllä. Niin on se. Ihan sillä iso penni. Asias, kaveri rakentaa, mutta ei ulkopuolella. Reilusti. Pelikello on nyt täynnä 90 minuuttia ja sieltä tuomari viheltää ja peli on päättynyt. FC Lasten voittaa pelin 4-0. No niin! Siinä oli. Joo. Ja Siinä oli. sitten jos El-partner antaisi mikin, niin saadaan sitten Miska Saksaa väännettyä, saadaan se haastattelu sitten tähän näin, niin on mikki siihen. Mulla on nyt yksi Vai otetaanko tällä? Meillä on kuitenkin tämä Voidaan tässä. ottaa. No voi tässä. Noin pistetään. Tää näyttää niin kuin olisi lennon johdossa. No niin! Saadaan vielä pelin jälkeinen haastattelu. Otetaan tuolta Toni Tuuri, otetaan haastattelu vähän kyselemään, että mites peli meni hänen mielestään ja miten lähdetään kehittämään tätä toimintaa tästä eteenpäin. Että katsotaan, että napataanko. Sieltä hän saapuu ainakin. Sieltä alkaa tulemaan jo palautet. Kommentit tulee jo vauhdista tuolta noin. Ei tarvii päähän pistää, mutta kun mä pidän mikkiä vähän siinä lähellä. Puhut siihen, niin. Kun se napattuu. Otetaan oikein ison maailman meininki. Toni, mites peli meni näin niin kuin omasta mielestä tällä heti alkuun? Aika paskaa. Jäljessä oltiin kaveriin. Ei muut sanottavaa. Ei muut sanottavaa. Juusokierroksella ollaan nyt niin kuin satakuntalaisista joukkoista ylipäätään nyt niin kuin lähes kaikkia ulkona, niin kertooko se jotain Satakunnan tasosta tällainen nyt kun ollaan Tampereen käyty pelaamassa 2 vuotta putkeen ja tilanne oli 7-0 ensimmäisen vuonna, nyt on 4-0, niin onko Satakunta jäljessä? No, niin 11-0 viime vuonna. 11-0. Yritetään vähän kaunistella, mutta niin kuin, miten tämä taso eroaa satakuntalaisista joukkueista niin kuin Tampereen ja muuhun Suomeen? Joo, kyllä se aika paljon. Tampereen ja muualla ja Suomeen ollaan niin paljon edellä satakuntalaista jalkapalloa. Että jotain täytyisi muuttaa. Onko kyse junioritoiminnassa vai ylipäätään valmennuksessa vai osaatko tästä sanoa omaa mielipidettäsi? Vähän ehkä sekä että. Varmaan talviharjoittelu. Talviharjoittelu, se on aika nihkeä, varsinkin Satakunnassa. Kyllä. Tampereella on niinku paljon paremmat
harjoittelumahdollisuudet. Kyllä. Mainitsit, että peli ei mennyt ihan putkeen, niin onko jotain, mitä Luven nyt kannattaa ensimmäisen huomioida tässä näin muuttokautta kohti? On vähän kaikkea, joka osa-alueella on parannettavaa. Ei tästä oikein hirveästi mitään positiivista jäänyt käteen. Joo. Lähdetään purkamaan tätä palautetta ja katsotaan millainen kausi lähtee. Kiitos Toni. Ja... Yes, kiitos. Jessi pistetään täältäkin. Kiitos, jos siellä nyt katsoo vielä joku tässä vaiheessa. Selostamo hiljenee.